Katsotaanpas nuuskatiloa. Siinähän meillä on roketti strolli. Roketti. Tämä on minusta hyvä. 5x5. Tuossa on generaali ja klassikkoaikki. Tästä on kasat tykännyt. Siellähän on rokeettiahan on siinä. Tää tuli torni mulle tuota ja sitten kun se on tuota Odensi Extreme White Raita. Sitten on generaali Classic Portion Extra Stroke. Semmonen on nuuskatikki. Sitten joku lähettää sen lahjoituksenakin, tuossa aika lähettee pari purkkia, jotta nuuskoa. Saa nähdä mitä sitä tullut. Joo, nyt on muuttunut vähän studien paikka. Minä muutin sen nyt tänne toiselle puolen tämän studion nyt. Ja tuossa kun nyt on kuopit, niin tuohon tullut vielä nyt yksi kuoppi tuommoinen, mikä on tuolla reunassa tuo. Sitten tuosta peittyy tuo kolo. Siihen jää semmonen pikku, että sitä nyt sopii kuulemaan, mutta tuossahan minä en ymmärrä kyllä, että miksi tuossa joskus tuossa on se seinä ollut. Tämä on ollut erillinen huone tämä tila, missä mulla tämä nyt tämä tietokonehomma on, niin tuossa on ollut seinä, niin miksi se on otettu pois? Keittiöstä on haluttu niin iso kato tehdä, että tämä koko alue. Mutta joo, tähän tullaan nyt sitten. Studio on nyt tässä ja näin poispäin. Ja tieltä on se tämän näköistä tieltä toisesta suunnasta. Siinä on sitten vähän tietokonevehkeitä ja noin. Joo, pitää lähteä tästä niin. Minä lähden nyt ostamaan sen Kuopi lähden ostamaan tuohon ja kokkoon se aloitan paikalleen tuohon. Sitten on tätä huonevalaamme. Pian kun se sop tuosta niin kuopilla peitettyä tämän, niin tullaan niinku omaa tilaa tänne eikä kuulu mitään sen paljon jääniä tuota. Näin noihin akkojen hommat. Akkojen pärinät ja tuommoiset tänne kuului häiriöstä näitä miesten juttuja. Tuossa sitten tosiaan jos jotain, niin tosiaan jos ottaa naisia haluaa tulla kyllä, niin tuossa on ikkuna, niin voitte tuosta tulla sitten tänne suoraan. Mä voin laittaa tuohon valammeen semmoista pikku tikapuuta. Voitte tulla sitten tänne käymään, kato kun en näe tänne kukkua tulla. Laitte tuosta ikkunan kautta. No niin, nyt siinä on kuoppi. Kuopin kasasin siihen ja siinä on nyt, kyllä sitä sopii, sopiva väli tuossa, niin tulemaan ja tiellä on minun nurkka nyt piilossa. Minun nurkka tuohon, voi laittaa tuohon siitä vaikka pintin kuvia vapaa. Tuolla mulla on piilossa batteria ja Coca-Cola. Olipa muuten mielenkiintoinen homma, kun minä kerroin sitä isännöitsijästä. Mikä hän kerran, missä asuin silloin siitä sohvajutusta, kun se kautti sitä sohvasta suoraan. Tässä taloyhtiössä on sama isännöitsijä kuin siellä, missä minä ennen asuin. Siksi se pyöriikin se ukkana, kun se on sama. Elikkä se ei ole minun vuokraanto, mutta se on niin isännöitsijä, joka on niin kuin mikä vittu isännöitsijä talossa aina on, niin se isännöpi tämä ukko Manttua talloon. Niin se tuli tänne käymään ja sanoi, että on tilinumero, että sulle tullut 170 euroa, niin vesimaksusta pallautuksi. Minä jo viimeisen eppäilin, kun ihmettelin, kun on se vesilasku iso, että mitä vittua nyt. Kunhan ei nyt suoraan rabattikaala olisi näitä minun videoita kahtanut, kun minä sitä sohvahommasta puhun, niin tuliko hän kiire pallotella nyt rahoja. Että taitaa olla kuule kunnon vekkuli kuule.
ensin silloin alun perin niin ensin tota hirmu rähjeminen, että vesimaksusta puuttuu mukaan. Yhtäkkiä se tullut oikein sen pallon, jos muuttuukin näinpäin. Taitaa palla perkele kusettia koko ukko. Semmonen ukko. No, tullopahan pallautuksia 170. Mitä niille ostaa vaikka? Voisi ottaa seksivälineitä vaikka ostaa. Joku poliisin pupuun tai näin. Voisi olla sitä roolileikkiä, että minä olen poliisi ja emäntä on varas ja näin. Siltä voisi olla pamppu ja toinen pamppu on minun jalkovälissä. Näin. Tuossa oli kuu tommonen tuonne Tuomosen lahjoituksen oven taakse. Koffi. Kiitos vaan lahjoituksesta, kuka toitakaan. Laitetta olut jemmaa tuo.